Menetet alun perin avaruudesta. Puskistö. Millennium Falcon Astra Vuuki. Kuskistö. Astra sai OK-feissin. Stö jäi ilman vaihtoehtoja, oli vain kaksi. Spock tai Obi-Wan. Stö halusi nuoremman, siksi vedättelee lärvi peitettynä. Jos näet sen Stö, puffa sun muistin peitekynä. Stö, sä et halu astuu tälle. Toistan, sä et todellakaan halu astuu tälle. Project Pat, friendien kesken vaan Project Pat. Stö ei tunne hyvin, siksi kutsuu projekti Pateks. Menetetyt tuli Spacesta, kaljat juotu sun keissi. Stö on tripi, main, purppura Sprite plus purppura heissi. Valon nopeus, haista sinä. Stö tuli tänne nojailee. Räppi-geimi otettiin vahingossa haltuun, vaik tultiin lomailleen. Egypti kiittää. Stö vasta ei midis. Viime reissulle ei ollut tekemistä. Rakennettiin pyramidi. Takaisin, takaisin, takaisin. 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 Et halu astuu tälle. Takaisin, takaisin, takaisin. Takaisin, takaisin, takaisin. Et todellakaan halu astuu tälle. Nyt päittää Astra, 2 naama 6